Saimaa Volley sai lentopallon mestaruusliigassa vastaansa Rantaperkiön iskun. Ottelu pelattiin Varkaudessa ja Saimaa voitti pelin suoraan 3-0. Ottelu sai legendaarista väriä, kun isku otti toisessa erässä kentälle 47-vuotiaan entisen maajoukkueen miehen Sami Juvosen. Kotijoukkue oli tänään huikea syöttö, että siihen nähden meidän vastaanotto oli yllättävänkin hyvä, mutta ei, sille ei ole paljon näitä 2-3 hyppysyöttäjää vastaan, niin ei ole paljon, ei voi puhua vastaanotosta enää, kyllä se oli enemmän puolustamista, että oli huikeat hyppysyötöt tänään. Muuten oltiin pikkusen jälkijunassa koko ajan, pikkusen ja vähän enemmän, että ei ollut tänään missään vaiheessa semmoinen olo, että oltaisiin pystytty oikein kunnolla haastamaan. Juvonen kävi kuitenkin pelaamassa 2. Tänäkin vuonna kävi jo. Joo, pitihän se päästä. Toni tuossa aamulla kyseli, että saisikohan nähdä Juvosen vielä kerran. Näki. Hieno voitto, 3 pistettä on koti ja ei ole mitään erikois sanottavaa. Peruspeli meidän puolesta, mitä se tarvitti tänään ja pelin avaimet oli keskityminen alusta asti loppuun asti ja se on tämä onnistu, kun pojat pystyi tasaisesti pelata peli alusta loppuun asti, kun meillä ei ole tullut tuollaiset isot ramokitukset kuin aikaisempi. Ja tänään se on riittävä.